Aina vaan väitä, että sä oot antanut laittaa ilmaisiksi nää tarrat tähän autoon. Kyllä mä niistä maksaa. Alkustartterina olisi aika hyvä juttu tämä meidän V6:lla varustettu rallihirmu, mutta se on silti saappi. Miettikää rauhassa. Niin, siis jokunen vuosi sitten ehdoton huutokauppaklassikko oli tämä Kummeli Stories -elokuvassa nähty Heikki Silvennoisen rakastama Saab 96. Se oli alun perin Ylivieskasta ostettu jäärata-auto, johon oli vaihdettu Ford Taunuksen 2,3-litrainen V6-moottori, josta lähti lähinnä ääntä, mutta ei niinkään tehoja. Tämä huutokaupat.comista löytynyt oli muuten ainoa laatuaan, sillä elokuvassa toinen 96 posahti taivaan tuuliin.